Esittelen Makita Pistosahan 4351 FCT. Pistosaha on erittäin monikäyttöinen työkalu, koska laajasta terävalikoimasta löytyvät terät puun, metallin ja monen muunkin materiaalin sahaamiseen. Tämä malli on suorarunkoinen, jota arvostavat esimerkiksi kalusteasentajat, koska sahaus tapahtuu usein alapuolelta, siisteen sahausjälki kun syntyy lähes aina toiselle puolelle. Koneessa on 720 wattia ja vakioelektroniikka, joka pitää kierrosluvun tasaisena myös kuormituksessa. Kolmiasentoinen heiluritoiminto nopeuttaa sahausta. Mitä enemmän heiluria, sitä nopeampi sahaus, mutta repivämpi sahausjälki koneen puolelle. Portaattomalla kierrosluvun säädöllä asetetaan kierrosluku sopivaksi esimerkiksi metallia työstettäessä. Sahassa on kätevä terän pikakiinnitys. Muovinen pohjalevy kannattaa pitää paikalla aina, kun sahataan naarmuuntuvia materiaaleja. Sahausta helpottaa myös automaattinen purunpuhallus, joka pitää sahauslinjan puhtaana pölystä. Mukana tulee myös pölynpoistoadapteri imuriliitäntää varten.